Nyt tässä täytyy tehdä tää pikkunen mogi-katsaus. Jaha, mitä ihmettä täällä nyt oikein? No en tiiä. Mut joo. Parkkeerataan tää auto tohon ja tossa on toi toinen, mikä liittyy tähän videon sisältöön. Sinä muuten... Mitä nää täällä on? Mehukanistereita. Täällä siinä tekee. No päivä, mikä sinut tänne kirkon kylälle lennätti? Tosta noin. Tuote ja... Jani nyt sentään siinä pysyy. Tossakin on 5 kaljakoria vielä tossa täyttä tossa. Sitten täytyy se hakee se meidän ase täältä. Se on tuolla. Onko minä ikinä kertonut minun painiurasta? Joo, minä olin Peräjärven hulppeen hokkani. No niin. Minun puolujuttakin on ollut maailman kuulu. Teimo. No niin, tattista tämänkertaisesta. Käet ylös. Tämä on ryöstö. Eikä sit mitään temppuja. No, mut tämmönen. Jani, nyt on semmonen homma, että... Peräjärve kova jatka olevina. No aina mietti nyt, kun minulla on tää tämmönen, että... Tää tulee tän romusan kanssa tänne riehumaan. Että pitäisikö... Pitäisikö niin vetää sitä mulkun päähän vai mulkkua päähän? Ei jumalauta, paska jo kukaan. Toi on ihan pelkkää paska. Heitä nyt vittuu jo tommoset kaljat. Siitä sait paskiainen. Noin nopeasti loppu luokit. Nyt on ainakin luoteja. Ai niin, mut nehän täytyy maksaakin. Se on vähän kummalleen tää latausmekanismi. Ei mene toi ikkunakaan rikki. Oho. Voi hyvä, menee sitten. Poiko. Sinulle ei perkele myyä mitään ennen kuin oot maksanut tuo. Ei ollut tarkoista tätä älläkkänen. 2760 markkaa maksaa toi uusi ikkuna Teimolle. Ostetaan tästä kaljat siltä, niin jos se Teimo rauhoittuisi. Täytyy kokeilla, että miten ne tuossa peräkärryssä kulkee. Tätäkin vissiin päivitetty sen jälkeen, kun minä tämän latasin ja päivitetty sen jälkeen ennen sitä, kun minä latasin tuon. Olipa nyt sekavasti selitetty. Eli joo, tosiaan näitähän päivitellään kaiken aikaa näitä moreja. En kyllä tiedä, tuleeko tähän peliin ikinä semmoista peräkärryä, minkä voi liittää sitten vaikka hiaseen tai tuohon satsumaan. En kyllä osaa sanoa sitä. Noin sinne. Siinä on vissi korjattu tota on peräkärryin bugisuutta sen jälkeen, kun sitä toi yksi
toinen My Summer Car pelaaja, niin oli testannut. Hei, mihkä se pistoli joutui? Ei, kun sehan täällä, ettei mä oon kaupan lattialla. Nyt sitten, mitäs muuta tässä? No, pistooli on siellä. Sitten tämä. Nyt toi Janika ei voi tulla tuohon enää häiriköimään. Nyt. Nyt sitten katsotaan se siihen kuntoon. Oho, tääpä me on ihmeen kevyt. Mitä helvettiä, hias se lähti. Tää nyt ei mene ihan. Tää on vieläkin aika bugine. No. Tääkin vielä, kun tämmönen 3G-mallinnus, niin se pitäis nyt saada mahdollisimman hyvin tohon hiaseen. Missä se muuten se on siinä? Hieno. No niin, nyt. Ei, mites se siihen? Ketä tässä on, että jos tää menekään tähän hiaseen kiinni sitten? Satsumahan se ainakin menee, mutta ei tähän hiasee. Tää nyt on aika persestä kyllä. No, saa jää kaljat nyt toistaiseksi siihen. Ja mut täytyy vetää tää kaljakäyry tästä. Kyllä johonkin muualle, ettei siihen toi Pekka morse aja. Olisiko se siinä ihan ok paikka sillä? Hei, siellä kävelee toi Tounien pollari. Nyt. Niin päin se meni. Johonkin tänne päin se katos. Missä se sinivuokko? Höh, eikö se ottanut yhtään kamaa kene? Se on ohjelmoitu jotenkin tuolla, että se vasta tuosta nyt toi Pekka morse tuli tuohon. Mut joo, tuli pahan todettua toikin, että toi ei toimi toi
noin toi peräkärry ihan täysillä vielä. Pussia näköjään voi ampua vaikka kuinka. Nyt täytyy kokeilla yhtä asiaa. Täytyy mennä katsoa, että onks tuolla missään poliisipartiota. Tulipahan nyt testattua tätäkin tätä. Oho, kaljaa nyt ei ollut ihan tarkoitus juua, mutta eipä se nyt haittaa. Onkos tällainen ollenkaan poliisiratsia sitten? Ei täällä ainakaan on vissiin jo kartan kiertänyt ympäri, että siinä tuli Lätäsen Pekka. Lätäsen Pekka ei voi ampua, koska se on näkymätön. Ja sen siis tiedetään olevan näkymätön. Onko täällä nyt ollenkaan poliiseja missään? No minä lähden koko karttaa kiertää. Vittu kun noita lagipiikkejä esiintyy. Tässä on yhdessä vaiheessa kävi aiemmin sillä, että kun minä lähdin ajamaan tonne, on tonne Peräjärven suuntaan, niin minä törmäsin suoraan siihen penaan juolaan ja siinä kävi sit sillä, että se juolan pena, niin se kuoli siinä välittömästi siinä nokkakolarissa. Mutta itse sentään jäi henkiin, koska minulla oli turvavyöt. Ei toi vahvistaa sitä epäilyä, että saa ajaa ilman turvavöitä. Hyvä, halkomies on kotosalla. Minä nyt tuota kaljakoppaa haluais esitellä tässä. Otan täältä tän. Tän näin. Perkele! Mitä se tuupertuu jo silkassa kauhusta? Mä en saa ampunut tota ja sit kun osoitin, niin ei hitto, toi tyyppi taisi pyörtyä. Täytyy ensin varmistaa, että onks se kuollut. Kyllä se siinä ihme kyllä ihmeen sitkee henkinen, kun se vaan siinä. Onko se viinapullon tuosta? Oho! Pahingon laukas. Se viinapullo on vaan tämmönen koristee sinne. Sitä ei voi mitenkään ottaa. Joo, mut tulipahan nyt testattua moreja taas. Se menee eri videoon, se kahvinkeitin mori. Mutta tuossa on edelleen parantamisen varaa tuossa peräkärryn morissa. Ainakin minun mielestä. Sitä ei voi vissiin ampua sitä sikamiestä. Sitten ollaan 31911.
sit noit, ei voi ampua noita. Mitä noi on noi? Lokakaivotilaajat, niitä ei voi. Mutta noi NPC-touniet, niin ne voi ampua. Halkomiehe voi ampua. Sitten voi ilmeisesti ampua jokeen silloin, kun se tulee kirveen kanssa liekumaan pelaajan talolle. Joka on muita nyt sitten. En kyllä nyt muissa. Semmosenkin minä yhden semmosen mogi. Tai en tiedä onko se mogi, mutta kuitenkin semmonen käännös, joka muuttaa nämä kaikki viikonpäivien nimet ja tarpeiden nimet niin suomenkielisiksi. Mut joo, tässä oli sitten tämä video. Mä palailen takaisin kotosalle. Morjesta sitten taas ensi videon parissa tapaillaan sitten myöhemmin.